Helsingin Sörnäisissä sijaitseva Katri Valan puisto remontoidaan. Helsingin Sanomat kertoi lokakuun alussa puistossa ja sen ympäristössä tapahtuvasta huumekaupasta. Remontilla pyritään tekemään puistosta viihtyisämpi ja houkuttelevampi esimerkiksi lapsiperheille ja kuntoilijoille. Katri Valan puiston vieressä sijaitseva Vaasan puistikko, eli niin kutsuttu Piritori, remontoitiin myös vastikään. Piritorillehan on lisätty penkkejä ja taideteoksia ja muuta tämmöistä valaistusta, joka niin kuin on varmasti kyllä auttanut siihen, että alue ei enää tunnu niin turvattomalta. Ne on saanut semmoisen kasvojen kohotuksen kyllä. Katri Valan puistoon tullaan rakentamaan uusi leikkipaikka lapsille sekä ulkokuntosali. Kasvojen kohotus tulee puistolle tarpeeseen, sillä huumeiden myynti sekä siitä aiheutuvat lieveilmiöt rehottavat alueella räikeästi. Kyllä se on niin kuin osoittautunut muuallakin, missä on tämmöisiä samantyyppisiä ongelmia Euroopassa. Jos rohkeasti vaan yrittää sijoittaa niin kuin uusia toimintoja aivan hulluihin paikkoihin, niin kyllä se sekoittuu se väki siellä ja pikkuhiljaa ehkä sitten he siirtyvät toiseen paikkaan. Vaasan puistikon remontin lopputulos jakaa alueen asukkaiden mielipiteitä, joten Katri Valan puiston uusimista odotetaan tästäkin syystä mielenkiinnolla. No, asia on kommentoitu silleen, että se olisi rauhoittanut tätä meininkiä, mutta mun mielestä on ehkä päinvastoin. Katri Valan puiston remontin alkuvalmistelut tullaan aloittamaan vielä tämän vuoden lokakuun aikana ja sen on määrä olla valmis syksyllä 2025.